Oikein hyvää morjesta ja tervetuloa Kokkailu keskiviikko-ohjelman pariin. Tällä kertaa tehdään chilikon karnea. Chilikon karneahan mä oon jo yhden kerran aikaisemminkin tehnyt ja se oli silloin kyllä aikamoinen työsarka. Mutta kumminkin lopputulos oli erittäin hyvä. Siitä ei voi moittia, mutta monta asiaa meinas mennä pieleen. Katsotaan miten tällä kertaa käy. Tuleeko katastrofi vai ei? Onko lopputulos aivan timanttista? Se selviää kun katsoo tämän videon ja nyt lähdetään katsoa raaka-aineet. Ja täältähän niitä raaka-aineita rupeaa löytymään, eli naudan jauhelihaa 400 grammaa. Sitten on sipuli sekä valkosipulimurskaa, pari kappaletta medium chilejä, tummaa suklaata, yksi patukka, cheddar juustoraastetta, kermaviiliä, sitten on siirappia, basilikalla maustettua tomaattikastiketta ja myös tomaattisosetta, eli tomaattipyree. Angulopensselin riisejä ja papuloita, mitkä on jo tuossa tomaattikastikkeessa. Sitten ihan viimeiseksi vielä tämä maustepuoli, eli tapasko chipotle peppersoosia, musta pippuria, savupaprikan jauhetta, suolaa ja chilirouhetta. Ja siitä se homma lähtee taas liikkeelle, toi sipuli ja chilit. Ja pistetään keitsi heilumaan. No chilit mä koitin jyystää sille aika pieneksi hakkelukseksi, mutta tuon sipulin mä jätin kyllä aika isoksi. Se oli sen verran ärtyy sipuli, että meinas niinku ihan ruveta silmät valomaan vettä. Punottaako mulla silmät? Ei vissi punota. Noniin, otetaan paistinpannu ja ruvetaan paistaa jauhelihaa. Tän paistinpannun lisäksi otetaan vielä kattila. Ja tänne kattilaan pistetään vähän vettä. Veden lisäksi pistetään vähän suolaa. Kansi päälle ja levyt lämpiämään. Tuolle paistinpannulle ihan pikkuinen liraus rypsiöljyä. Sitten jauhelihat. Ja tähän samaan syssyyn pistetään noin sipulit ja chili. Pikkusen käännellään näitä lihoja ja sipuleita ja chilejä. Sitten ruvetaan maustamaan. Pistetään ensin tuosta valkosipulimurskaa. Sitten mustapippuria. Chilirouhetta. Sitten savustettua paprikajauhetta. Pikkusen vielä tosta noin. Sitten tietysti suolaa. No niin, se jauheliha näyttää siinä oikein kypsältä ja nyt voidaankin seuraavaksi lisätä nämä pavut. Tää on vähän vettä avuksi tohon noin, niin saadaan koko puteli tyhjäksi. Sitten pistetään 400 grammaa tätä muttisoosia. Jaha, se vaatii kanssa vähän vesipyöräytystä. Ja vaikka kyllä meillä tässä tätä tomaattisuutta rupeaa jo olemaan, niin pistetään vielä tomaattisosetta 70 grammaa. Lisäksi vielä tiputellaan mukaan tosta tapasko chipotle pepperisoosia. Ennen kuin sekoitetaan tämä seos oikein kunnolla sekaisin, niin pistetään tämä tumma suklaa. Sinne mä en. Ei muuta kuin seos sekaisin. Kyllähän kattilassakin rupeaa jo tapahtumaan sen verran, että voitaisiin pistää noin riisit sinne sekaan seuraavaksi. Annetaan tän soosin nyt tässä joku semmoinen 5-10 minuuttia hautua. Pistään kansi päälle, mutta sitä ennen otetaan pienet maistiaiset. Oikein hyvä. Nyt pistetään kansi päälle ja noin 5-10 minuuttia antaa hautua ja siitähän päästään sitten jatkamaan. No siitähän me taas sitten jatketaan. Riisit ja kastike on valmis ja riisistä on valutettu vedet pois. Tätä chilikon karneahan me ei syödä sillä perinteisellä tyylillä, että pistään riisiä siihen lautaselle ensin ja sitten kastiketta päälle, vaan tästä riisistä tehdään semmoinen ikään kuin kuorrute tähän chilikon karnen päälle. Eli kansi veke, otetaan muna käteen ja rikota poksautetaan se tonne kattilan sisään. Siitä niin. Sitten seuraavaksi vaikka toi kermaviili. Sitten siirappia. Ei sitä tarvii mitata niin justiinsa. Se on varmaan aika hyvä sillä. Kyllä sitä välillä itsekin vähän ehkä miettii, että kun sanoo jotain mittoja, mutta sitten kuitenkaan itsekään ei mittaa sitä. Noin ruokalusikallinen, niin mikä idea niillä mitoilla on, mutta ehkä ne on vähän semmosia suuntaa antavia. Ja sitten jos joku haluaa ihan oikeasti mitata, niin sittenhän mittaa. Sitten vielä tarvitaan tietysti tätä suolaa.
Ja nyt kun meillä on nämä ainesosat täällä onnellisesti kattilassa, niin kun se sekoitellaan. Ja sen sekoittelun jälkeen otetaan valmiiksi voideltu vuoka. Ja tähän vuokaan siis kaadetaan pohjille tämä tomaatti kautta jauhelihakastike. Ai että, tämä näyttää hyvältä ja tuoksuukin niin. Ja sitten levitellään tämä riisisörsseli tähän päälle. Riisit on siinä hyvin tasattu. Sitten vielä toi cheddar-raaste. Eli uuni 220 astetta ja uunittamisaika noin 20-25 minuuttia. Kerrotaanpa vielä ennen kuin ruvetaan maistelemaan tätä tämänkertaista silikonkarneja. Elikkä mä oon siis kerran aikaisemminkin tehnyt silikonkarnen. Se oli silloin pitkän kaavan mukaan. Ja pisteitähän mä annoin sille silloin 9,5. Muuten olisi tullut täydet pisteet, mutta rokotin siitä pitkästä valmistusajasta. Ja kun sitä joutuu odottelemaan siinä, niin tulee kauhean nälkä, tiedättehän te sen. Ja tämänkertainen silikonkarni on paljon nopeampi versio tästä. Joten maistetaan, pärjääkö tämä sille pitkänkaavalaiselle lainkaan vai onko tämä sitten ihan sitten jotain muuta. Let's maistellaan. Ulkonäkö on kyllä oikein priimaa, ei ole mitään valittamista tässä suhteessa. Tuoksukin on kyllä oikein hyvä. Tätä voisi impata vaikka koko loppuillan tässä. Melkein unohdin. Vetää kyllä oikeastaan aika sanattomaksi. Oikein hyvä. En mä nyt keksi tälleen niin kuin mitään suorastaan sanoja. Siis tämähän on ihan järjettömän hyvää. Niin, ja sitten jonkunlainen arvosana tämänkertaiselle silikonkarneille myös pitää antaa. Jos viime kerralla tuli siitä ruoan valmistuksen hitaudesta rokotettua se puolikas piste, niin tällä kertaa sitä ei oikein voida rokottaa samasta asiasta, koska tähän on paljon nopeampi tehdä, niin kyllä tälle sitten pyörätään täydet 10 pistettä. Tiedätte, kun välillä kun oikein semmoista herkullista ruokaa syö, niin sen jälkeen kun lopettaa sen syömisen, niin makunystyrät vaan janoaa lisää sitä samaa hyvää ja kuolavaa valua ja ei saa kyllikseen siitä. No nyt on just se fiilis. Eli hyvinkin sanottomaksihan se vetää. Niin eipä tähän oikein muuta voi lisätä enää kuin kiitoksia kun katselitte videon. Toivottavasti tykkäsit ja nähdään sitä taas ensi kerralla myös. Se on siihen asti. Moro!